oon Sini Kotola ja mä oon töissä Konecranesilla. Oon ollut nyt 6,5 vuotta ja on nyt tällä hetkellä töissä integraation johtoryhmässä eli Integration Management Officella. Konecranes on tosi hieno yritys. Me ollaan kuitenkin, vaikka me ollaan globaali firma, meillä on paljon kansainvälisiä mahdollisuuksia, niin me ollaan silti suomalainen ja myös hyvin niin kuin hyvinkääläinen ja paikkakunnalle tärkeä yritys. Joo, eli mun työssä on aika tärkeää olla sosiaalinen ja jutella mahdollisimman monien eri ihmisten kanssa, että saa myös semmoista niin kuin epävirallista informaatiota, että on niin kuin yrityksen pulssilla, että missä me mennään. Koska totta kai me raportoidaan lukuja ja me seurataan niin kuin projektien etenemistä, mutta myös se, että mitä niin kuin ihmiset oikeasti ajattelee ja miten tämä meidän yritysintegraatio etenee, niin se on hyvä saada niin kuin eri lähteistä sitä niin kuin tavallaan informaatiota sieltä suoraan niin kuin työntekijöiltä. Eli mä oon viihtynyt Konecranesilla tosi hyvin, koska mä oon päässyt täällä niin kuin vaikuttamaan tosi moniin asioihin ja työskentelee aivan ihania ja fiksuja ihmisten kanssa, mikä mulle on tosi tärkeetä. Et mulla on tärkeetä, että mä oon semmoisessa tilanteessa, että mä pystyn oppimaan muilta ja ehkä myös jakaa jo tätä omaakin osaamista, mitä on vuosien varrella kertynyt. Et mitä suomalaiset teollisuusyritykset tarvii, niin on erilaisia ihmisiä. Et me tarvitaan paljon niin kuin tätä kuuluisaa diversiteettiä. Et meillä on niin kuin ehkä noin 80% meidän henkilöstöstä on miehiä, ehkä 20 naisia. Niin mä toivon, että me jatkossa saataisiin sekoitettua sitä porukkaa niin, että meillä olisi myös esimerkiksi liiketoiminta-alueella enemmän naisia ja erilaisista taustoista kansainvälisiä ihmisiä, koska se on niin kuin yritykselle oikeasti tosi hyväksi. Et tavallaan itselläkin on ollut tässä niinku monenlaisia vaiheita, että et on ollut sekä hyötyjä että haittoja ehkä vähän siitä, että on ollut nuorena naisena tietyissä tilanteissa vaikka maailmalla. Mutta sitä kauttahan semmoinen rohkeus sitten kanssa tulee, että kannustaisin kaikkiin niinku olemaan aika semmoinen rohkea ja mennä vaan niinku asenteella eri tilanteisiin ja sanoa ehkä enemmän kyllä kuin ei niille mahdollisuuksille, mitä teollisuusyritykset voi tarjota.